Hyviä uutisia on tänään täällä Läyliäisissä. Ajellaan Polariksen vuoden 2025 uutuukseen. Ja tässä on yksi niistä, tämä Polaris Sportman Big Boss 6x6. Ja hyvinhän tämä tuntuu menevän, mutta käydään vähän katsoa, että mitä mönkien markkinoilla tänä vuonna on tapahtunut ja millaisia uutuusmalleja täällä Polariksella on muuta tarjolla. Ja käydään samalla katsoa toki näitä, kun me tässä ollaan, niin vähän mitä kaikkea näillä mönkiällä voi tehdä muutakin kuin ajaa täällä kivikkoja. Ja näin tultiin pikku lämmittelylle tuolta mettälenkiltä, niin mitäs Vesa, mitäs mönkiä kauppaan kuuluu nyt tälle kuluvalle vuodelle? Varmaan ollut sielläkin hieman rauhallisempaa kuin muutamana viimeisenä vuonna. Siinä on aavistus rauhoittumista, joo, että nyt näyttäisi, että menee pikkasen toistakymmentä pinnaa toi markkina alas ja sitten nyt taas sit koitetaan taistella vasten, että ideoida uutta edelleen. Tulee uusia malleja ja sitten hyötykäyttö edellä, niin kuin on menty jo jonkun aikaa, että löytyisi niitä ratkaisuja ihmisille, jolla teillähän, teillähän on kuitenkin vahva markkinajohtaja paikka vieläkin pysynyt, että siinä ei ole sinänsä muuttujaa. Kyllä. Siinä osastossa. Että numero ykkösiä Suomessa vuodesta 99 ja siinä on nyt täälläkin mitä on, niin meillä on melkein kaikki eri versiot nyt mallista on aivan käsittämättömän laaja. Se auttaa myöskin tietysti tässä, että siinä löytyy sitten joka tarpeeseen jotakin. No tässä kun tuo liki 30 teidän mallia plus sitten on vielä teidän yhteistyökumppaneiden rakennettu eri kamppeilla vuodesta. Käydään vähän läpi, mitä tässä on nyt sitten 25 vuodelle niin kuin uutta ja ihmeellistä tulossa. Ja toki tässä on muutama malli, mikä on vasta nyt saatu markkinoille tänne tällekin vuodelle. Kyllä. Eli käytännössä tästä jos aloitetaan ihan, niin päivitys tuli meillä pitkärunkoiset, eli X2, Tourinki ja 6x6, niin päivitty nyt sitten tähän uuteen Falconi-luukkiin ja saatiin kauan kaivatut asiat, eli tuplasti isompi akku tänne ylös. Ja sitten X2 osalta vähän päivitty. Meillä aikaisemmin oli kaksi versioa, niin nyt on kolme. Että on tämä valkoinen Nordicki. Meillä tuli myös musta LE-mallistoa, mikä on ollut semmoinen myydyimpiä värejä sitten jo pitkän aikaa. Niin saatiin myös tänne X2-lineuppiin. Meillä päivitty tämä LE-malli tähän A-varsituentaan banaanimallisella varrella, jolloin se pikkasen nostaa maanvaraa. Ja muuten tuttu Nordic-varustus on 14 tuuman vanteet, 26 kumit, kahvapeukkulämpärit, lohkolämmitin, vinssivakiona. Ja sitten teillähän tätä Nordicia löytyy sitten noihin side-by-side-peleihin kanssa. Tämä Nordic löytyy kanssa. Miten se on purru Suomen markkinoilla? Siellähän on jo sitten lämpäriä ja muuta. Lämpäri tehdasasenteisena, eli sitten tämä askartelu täällä Suomen päässä vähenee noin niin kuin karkeasti puoleen. Ja siitä on kyllä kauppiaat tykännyt kovasti ja se on kääntynytkin sit oikeastaan se kauppa valtaosaltaan niihin malleihin. Että se on saatu tämmönen meidän toiveiden mukainen versio sieltä. Vakioitu valmistusmenetelmä. Kyllä, kyllä. Ja sit on tullut tätä kuusipyöräinen. Niin juu, eli sinne tuli kans niin kun facelifti, samat päivitykset kuin X2 ja sen lisäksi sitten niin kun tukevoitettu huomattavasti runkoa ja sama juttu keulaan A-varsituen alla banaanimallisella tukivarrella ja saatu sitä maanvaraa, maasto-ominaisuutta siihen entistä enemmän. Mites tää kuusipyöräinen on Suomessa ottanut tulta purjeisiin? Tähän taitaa olla maailmalla ja varsinkin tuo naapurimaissa niin oikeinkin suosittu. Hyvin suosittu, joo, ja Suomessakin niin kuin ammattikäyttö edellä, että vielä sanotaan, että hirveitä määriä ei mene ihan yksityiskäyttöön, se on sen verran järeekone, että usein pärjää jo neljärenkaisella, mutta koko ajan lisääntyy. Eli sille puolelle tulee sitten, kun tänä päivänä tuossa mönkijät, niin nehän on traktoreita käytännössä varmaan kaikki ja niitä on sitten kolmeen luokkaan, niin miten tämä osuu tämä Big Bossi, niin onko tästä saatavana sitten sitä T3-versioon? Ei, tämä on T2. Joo. Eli tämä on T2B meillä, 60 malli. Meillä on saatavilla myöskin 40 versio, jos joku sen sattuu haluun. Mutta T3-luokassahan siinä on korttiero, onko se A vai B. Mutta T2 ja T1-luokassa niin se on sama traktorikortti, riittää kaikkeen, jolloin siellä ei oikeastaan, ainakaan Suomessa, en usko, että kukaan valitsee 40 konetta. Ja sitten tässä äsken kuulin, että teillä on tullut vähän tuonne akselistoonkin pieniä uutuuksia, että saadaan kytkettyä nyt sitten. Joo, X2-mallissa niin turffi, eli sähköisesti avattua takalukko, jolloin siellä on tasauspyörästö sitten, että helpoin puoli pyörii. Ja se on kyllä erittäin hyvä ominaisuus, että niin kuin useimmille pinnoille todellinen parannus. Ja sitten
tämmöistäkin, kun ajetaan tällaista kevyempää maastoa, mitä nyt on menty, niin se itse asiassa menee yksi veto päällä sielläkin. Ja mä näin tässä rivistössä oli sitten jo vähän ajoinkin itse asiassa tuossa, ja tuossa teillä on tullut vähän erikoismalleja tuonne joku aika sitten, jota Öhlinssi alustaa tuohon Sportsmaniin. Tuli, niin tota, SP-mallista tuli sitten niin kuin vielä parempi versio näillä Öhlinssi iskuvaimentimilla, mikä on sitten tota meidän niin kuin 570 malliston huippu, eli siellä on saatu sitten oikeastaan kaksi numeroa kantavammaksi, tukevammaksi, hyvin paljon jämäkämpi, sallii ajaa sitten kovempaa kuin perusversio. Ja siinä loppujen lopuksi sitten sille iskarikierrokselle ei ihan mahdottomasti jää hintaa, että se on tota hyvin ottanut kans tuulta allensa. Ja tuossa nyt näkyykin näitä vierekkäin istuttavia, niin siellä on tosiaan sähkö ja dieseliä nyt, että ne on niinku nyt saatu se mallipäivitys sinne molempiin niinku aikaisemmin tehtyä ja kappeet Suomeen. Kyllä, kyllä. Ja siinä on tosiaan 570 bensa diesel ja sitten on tonni Artsetter, siinä on vähän line-upia. Ja tuolla on puoli kilsaa tohon suuntaan, niin meillä on niitä sähköpelejäkin muutama. Niin. Eli tää alkaa tää Polariksenkin mallisto olemaan melko laaja, että te olette joskus, kun säkin olet aloitellut, niin on ollut pikkasen kapeampi toi. Se oli, aikanaan oli niin simppeliä, kun oli yksi Efibeissi vihreä traktori. Ja se oli siinä. Ties mitä tilas. Nyt alkaa olla vähän monimutkaisempaa. Mutta asiakkaalle kuitenkin löytyy aina sitten kampeet. Kyllä se on auttanut meitä niin kuin tosiaan pysymään tuolla huipulla, että on heittämällä laajin mallisto markkinoilla. Ja onko teillä muuten nyt tässä loppuvuotta, kun ajatellaan kohta, että tekee vähän lumitöitä ja muuta, niin jotain tyrkkyjä tuolla teillä? No nyt winterpäkki heitetty, semmoinen kestosuosikki oikeastaan perus 570 vinssillä puskulevyllä. 9990 pakettia tota, sisäänheittotuote ja sillä tarkoitus saada asiakkaat myymälään. Ja vielä saatu alvikorotukset huolimatta, pysyy hinta siellä niukasti kympi alapuolella. Ei me ole saatu, mutta me pidettiin. Okei, se on paine. Joo. Ja sitten meillä on tässä näitä muitakin kampeita, niin lähdetäänkin tuonne mettään seuraavaksi. Kyllä. Teloilla varustettu veturia, Granmanin metsäkäry Robsonilla ja kaikilla herkuilla. Se on jo hyvinkin ammattimainen paketti. Hyvä, me lähdetään sitä katsomaan, mutta ennen sitä mennään katsomaan sitä teidän Hunter-versio, mikä on tuolla. Joo, kuitenkaan se kiinni. Ja nyt siirrytään katsomaan sitä äsken mainittua Hunter LE-mallia tuosta Sportsmanista. Peninen kamoväritys. Sinne on heitetty 14 tuuman vanteet, 26 renkaat, pikkasen lisää maanvaraa tulee, puskurit, kaidetta. Eli periaatteessa tämä paketti, kun on tässä, tähän on lisätty sitten tuo asekotelo vielä lisävarustekirjasta, mutta muuten tulee tällaisenaan. Ja se on niin kuin meidän varustelluin tästä perus ATV-lainapista. Siellä on vielä kahvapeukkulämppärit vakiona. Ja nimenomaan niin kuin, mitä siinä useimmiten tarvii sitten tuolla mettässä käydessään. Ja mönkiöstä kun puhutaan, niin kaikenlaiset lisälaitteet ja metsäkärryt on täällä niin kuin fokuksissa. Ja nyt ollaan tutustumassa tässä ruotsalaisen Granmanin kärryyn. Ja näitähän saa Suomestakin, että katsotaan miten homma sujuu. Täällä on tosiaan kärry, missä on telivetoa ja huomistoa ja hydrauliikka tulee tuolta mönkiästä sitten erillisen moottorin kautta. Kuormainhan on tuossa 4,5 metrin liki ulottuvuudella ja kauko-ohjauksella varustettu. Katsotaan vähän käytössä, miten homma sujuu. Näitähän toki monella valmistajalla. Tämä Granmanin versio nyt sitten on semmoinen hydraalivetoinen ja konekoneen tämmöinen kärry, niin semmoinen noin 30 palke. Ja tähän saa sitten tietysti sykeharvesteri ja muuta. Toki silloin ihan toi pienen koneikon teho riitä, mutta on mahdollista. Tämä on tuonne 1700 kilon kantavuudella tämä kärry. Ja painaa tuommoisen 600 kiloa itsessään. Ja tosiaan kun on toi veto tuolla pyörien välissä, niin tällä pääsee vähän niin kuin muuallekin kuin tasamailla liikkumaan. Sen verran vähän erikoistietoa vietitikin tuosta nosturista, niin
kun se on pisimmällä, niin 140 kiloa nostokykyä, tuossa koneen vieressä se on 500 kiloa, eli kyllä tällä pääsee nyt aika hyvin näitä puita nostamaan, ja toki tuossa vinssillä sitten vedetään 25 metrin vaijerin avulla, niin tuolta koneen viereen sitten juonetaan ja tämmöistä toimintaa, mutta nämä alkaa olla hyvin suosittuja Suomessakin, tai no tietysti se rupeaa olemaan sitten jo traktoriperäkärryn kanssa kamppailemaan siinä, mutta vähän kevyempiä metsiä, varsinkin omiin tommosiin harvennuksiin, niin siellä oman rahan välissä, kun joutuu metässä kiertämään, niin oikeinkin hyvä ratkaisu pienille metsätiloille ja muuhunkin touhuun. Ja toki näitä kärryistä monenlaisia, mutta nämä on sieltä niin kuin paremmasta päästä. Ja tämä Grammanit löytyy vielä sitten isompikin malli, se ei ole sitten jatkettavalla alustalla ja näin poispäin. Siinä nyt saatiin puut kyytiin ja sitten ei muuta kuin kone tien päälle. Telakonehan tää, että sit kun alkaa puoli metriä olemaan lunta, niin siinä vaiheessa rupeaa olemaan jo tuo tela se vaihtoehto tuonne mettään. Ja nyt nähtiin siinä vähän kärryä juonnet, käännetään, niin Aisan käännetään. Ja jos kun on tuo veto tuolla kärryssä, niin tällähän pääsee sitten missä vaan. Ja sehän toimii samalla myös jarruna, kun lähdetään alamäkeen. Koneikkona on tuonne Honda Motorilla varustettu yleiskoneikko siellä edessä. Ja miksi laitat tuonne koneen eteen, niin saadaan tuohon vähän vastapainoa tuolle kärrylle sitten. Ja täällä nähdäänkin tää vetopuoli sitten. Ilman tämmöstä vetoahan näitten kanssa aika turha lähteä tuonne tämmösiin maastoihin. Tasamaalla tietenkin menee hyvin. Rescuen versio tämmöiseen pelastuskäyttöön ja käydään sitäkin läpi tuossa kohta, että mitä tällä tekee ja mihin sillä pääsee. Ja tätä mönkiä tapahtumasta löytyikin tavan keksiä tuolta Pohjois-Suomen puolesta. Siekisin Teijo, morjesta. Moros. Sulla on kaikenlaisia bisneksiä, akkuhommia ja kaikkia lämmityshommoja. Nyt ollaan täällä niin Arctic Rescue ambulanssin kanssa liikenteessä, mönkijöiden kanssa. Kerrotko vähän tästä projektista? No joo, lämmitysteema jatkuu. Eli meillä on tuolla potilas sähköllä lämmitettävässä pelastusmakuupussissa. Eli tarkoitus on se, että se on aktiivisessa lämmityksessä, jossa on hypotermiassa. Ja sitten tietenkin tätä koko hommaahan, eli tärkeää saada koko siellä on ensihoitajan paikka, potilas on siellä lämmityksessä suojassa. Sitten jos mennään kivisessä maastossa, tulee tärinää, niin meillä on täällä paineilmalla toimiva pussi, eli me saadaan potilas sieltä 10 senttiä irti kaikesta tärinästä, eli mahdollisimman hyvä kyyti tuolla maastossa. Ja sitä varmasti tarvitaan, koska silloin kun tarvitaan tämän tyyppistä kyytiä, niin on oikeasti tosi hätä kyseessä. Kyllä, ja silloin kun meillä on näitä mönkijöitä, niin miksi me ei käytettäisi niitä hienoja maasto-ominaisuuksia pelastamiseen? Että tämä on niin kuin koko idea, että niin kuin nyt tämä Polariksen tuotteet toimii oikein hyvin täällä metässä, että kiva täällä on niin kuin pelastaa, että ei jää niin kuin ihan pieniin maastokohtiin kiinni, että todella pääsee potilaan luo. Se saavutettavuus on tässä se kaikista se idea ja sitten se nopeasti suojaaminen. Niin sinulla on katsottu rakennettakin vähän tuolla levyäkin tuo, että se pääsee liukumaan sitten kivien ja kantojen yli tarvittaa. Kyllä, ei tarttu, se on pohja on täysin tasainen, se ei tarttu kiviin kiinni. Sitten on tuo hylkyraudat asemoi aina, että kun pikkusen leikkaa liikettä, niin vaikka on lyhyellä aisalla ajetaan maastossa, niin se tavallaan ei jää kiinni kiviin eikä puun runkoihin, vaan se hylkii nätisti ja tulee perässä. Ja kuljettaja voi keskittyä pelkästään ajamiseen, ajolinjan etsimiseen. Ei tarvitse huolehtia siitä, että miten ambulanssi tulee perässä. Niin ja tietysti sitten ei tarvitse niitä painoa tuovia ja tekniikkaa lisääviä sitten näitä aisansiirtoja. Juuri näin. Koska tällainen laite niin on varmaan esitellyt tätä jo isommallekin kuulijakunnalle tuolla palolaitosten ja pelastuslaitosten puolella, niin minkälainen vastaanotto on ja varmaan tuolla puolustusvoimienkin puolella. Niin no joo, kyllä voi sanoa, että kiinnostus on kova. Että tähän on periaatteessa minä olen toteuttaja, niin heidän toive on tähän niin kuin ympätty, että minä olen toteuttanut heidän villeimmätkin toiveet. Eli mikä on ensihoitopuolella, mitä on hypotermiapuolella, mikä on sitten maastossa kulkumisen
puolella lämmityksen suhteen. Kaikki on niin kuin pyritty ympäämään tähän. Että olen kuunnellut ammattilaisia, mitä he kokee ongelmaksi maastopelastuksessa, niin ne on pyritty tässä nyt niin kuin ratkomaan kaikki. Että. Ja sinä kun tunnetusti olet näitä lämmityslaitteita ja akkujen lämmitystä ja muiden kanssa pelaa, niin tuollakin varmaan on sitten sopiva lämpötila sisällä, vaikka mönkien akku nyt ei ihan mahdottoman suuri ole. No joo, me on tehty sillä tavalla, että tuolla mönkiässä on kaksosakkujärjestö erottimella ja tuolla on 85 amperinen akku ja sitten meillä on täällä aurinkosähköjärjestelmä myöskin paneeli ja mahdollisuus laittaa kaksi paneelia. Eli sähköstä ei tule pulla potilaan lämmittämiseen eikä tämän tuota laitteiden tuota hoitamiseen sähköllä täällä. Niin sulla näyttää olevan tuolla ilmalämpöpumpu sääli tuolla sisällä, että silläkö se lämmittää? Joo, meillä on täällä 2 kilowatin diesel-lämmitin, jossa on polttoaineen esilämmitysille dieselille ja akkulämmitys on myöskin, että tässä on niin kuin se akku on aina täydessä varauksessa ja polttoaine on 20 asteista, eli se ei savuta, ei tule häkää eikä rapaa mihinkään, eli siellä on häkähälyttimet sitä varten, eli täysin niin kuin riskinen kuljetus. Että. Ja sitten kun lähdetään tietysti tämmöisen kärryn kanssa, niin täytyyhän se kohde sitten jollain löytääkin. Niin tuolla näyttää, no joo, se, me, kaikkihan me tiedetään, että puhelin hyytyy pakkasessa, että sehän on niin kuin aivan varma. Niin meillä on täällä 10 tuman tabletille ja sitä pienemmille niin lämmitetty ja latava koteilla, joka on säänkestävä. Kalvon läpi voidaan käyttää kevyesti tätä. Ja nähdään, niin kuin tässä nyt on vähän ajoreittiä, missä me on liikuttu. Eli tähän periaatteessa voidaan laittaa, painetaan napista, niin siihen tulee koordinaatit, että valitte nopein reitti, niin se antaa sulle valmiiksi reittiohjelmat sun muut kaikki. Samaten on puhelimelle sama homma, lämmitys ja lataus, eli pakkasillakin puhelin on toimintakone. Eli se yhteydet toimii, vaikka olisi minkälainen keli. Ja näähän on sitä sun pitkää osaamista tuota lämmityspuolelta, tämmöiset laitteet, niin varmasti. Ne on sovelluksia niin. Akkulämmittimestä, niin. Voi sanoa suoraan. Että. Et termostaattiohjauksella varmaan, että on aina oikein. Joo, termostaattiohjattu lämmitys ja lataus. Ja lataus löytyy kaikille puhelintyyppien, mitä on näitä latausjohtoja, niin kaikille löytyy omansa. Ja näitä voi sitten teidän kautta tai sun Arktikreskuelta nyt sitten lähteä niin kuin tiedustelemaan just tällä. Kyllä, kyllä. Nämä on ihan tarkoitettu myytäväksi. Ja. Mites? Mä näen tässä jo heti vientituotteen. Niin onko ollut jo ulkomaille? Kyllä, me on tehty Keski-Eurooppaan, Skandinavian tarjouksia, Islannista on tarjouspyynnöt saatu ja on tarjottu. Ja tuote on kyllä, voi sanoa, että niin kuin täälläkin on nähty, niin jos toi mönkiä menee, niin kyllä tämä tulee perässä ja tulee vielä potilaan kanssa poiskin. Että ei ole niin kuin sen suhteen mitään ongelmia. Mites sitten talvikäyttö, jos ajatellaan, että laitetaan kelkka eteen, niin onko sitten erinäköinen? Joo, eli talvihan on taas ihan oma lukunsa. Kesällähän on sitä pitoa, mutta talvella ei niinkään. Ja tähän saa 3 talvialusta, että pyöriä alle sukset, pyörien tilalle sukset ja sitten saa rekialustan kääntyvillä etusuksilla. Eli 30 senttiä leveillä suksilla 4, niin ennen kuin hänkin sääski, että kelkka menee syvemmässä kuin tämä ambulanssi. Että. No niin. Että sekin puoli on nyt niin kuin suunniteltu. No se on se ehkä se oleellisin tässä koko hommassa, että sillä ei tee mitään, jos se vaan toimii kovalla alustalla. Kyllä. Mutta kun lähdetään 1,10 m on lunta, niin silloin pitää jo olla mietittynä sekin, että miten se operoi siellä, koska sinnehän tämä on tarkoitettu. Kovalla alustalla pärjää kaikki, mutta sitten kun mennään pehmeälle, niin sitten ruvetaan niin kuin erottumaan joukosta. Eli siinä saatiin hyvää viestiä täällä, niin kuin sanottiin, mönkiä sopii tämmöiseen pelastus- ja turvakäyttöön erinomaisesti, ja tässä on siihen lisää laitteita mukaan, niin teijolta niitä sitten saa kysellä. Kyllä, ei muuta kuin arktikreskuo.fi, sieltä lisää tietoa. Hyvä, kiitos sulle. Samoin. Siinä nyt kuultiin paljon tämän hetken mönkien markkinasta ja käytiin vähän itsekin kokeilemassa täällä. Ja kyllähän nämä kovia vedejä on, että mun suosikki on ehdottomasti toi Polaris Sportman tuolla Öhlisi-alustalla, mutta niin on tämä alla oleva 6-pyörävetoninkin versio. Ei mitään, katsotaan jos ajellaan jotain muita mönkiä, että tässä pitkin syksyä ja kevät talveen odottamaan.